No niin, Ykkäri, miltä tuntuu olla ekaa kertaa Amerikassa? Ei kai mitään. Aika komeeta. Vähän oli vaikea päästä maahan. Sitten sai kuitenkin onneksi selviteltyä Shallin kanssa systeemi. Mikä oli tilanne? Ei, mulla ei ollut mitään matkasuunnitelmaa, niin se ei aluksi uskonut, että mä oon vielä menossa takas Suomeen. Sieltä varmaan lähtee viimeistään kun lumet sulaa. Oot sä lähdössä? Joo. Tuukka. No. Monettako kertaa Amerikassa? Amerikassa? Niin. En tiedä. Olisiko 5? Oliko helppo päästä läpi? On, aina. Kokemuksella. Niin. Tervetuloa Amerikkaan. Eka aamu Salt Lakeissa. On tässä otettu sumpit ja vedetty aamiaista. Otetaan tänään ihan iisisti ja huomenna varmaan lähdetään sitten jonnekin kelkkailemaan. Kamat on aika levällään, mutta niin ne pitää ollakin, kun tässä lähdetään kohtuullisella hetinällä menee. Sitä vielä jo vähän voiteita suksen pohjaan. Mulla ainakin on aika huonossa kunnossa jo välineet. Aika mahtavaa. Viime vuonna oltiin Japanissa ja oli sitä mieltä, että lumi on kevyttä, niin kyllä se on täälläkin. Että Kyllä, pau. lumi on kylmää ja tosi kevyttä. Sitä ei oikeastaan myöskään huomaa. Se niinku sujahtaa vaan vartalon läpi. Tai vartalo sujahtaa lumen läpi, lähinnä ehkä sillä tavalla. Kyllä. Kuinka syvällä oot käynyt? Kuinka syvä on syvä? Niin. Voi heittää tämmöisen kysymyksen, kun aikaisemmin on puhuttu että kuinka jyrkkä on jyrkkä, niin nyt voi sitten puhua siitä, että kuinka syvä on syvä. Kyllä mun mielestä tuolla metsässä äsken oli. Oli. Se on tietysti vähän harmi, että täällä ei oikein saa olla omassa rauhassa. Täällä on 2,5 miljoonaa muuta laskijaa. Näppärinä Suomen poikina kuitenkin katsottiin tuossa semmosia pienempiä linjoja ja niitäpä kukaan ei ole laskenut, kun täällä jengi laskee niitä ilmiselviä mäkiä. Mikä on oikeastaan meidän kannalta aika hyvä. Ilmakin alkaa selkiintymään, joten eiköhän tästä jotain hauskaa keksi. What makes the snow here so good? I think because we're in a really dry climate, well, I don't know if the dry climate affects it, but it's something about the dryness of the snow. We get a really light density snow, and so the powder is like smoke, you know, it just like it was blowing. So when you turn, it's just like blowing up, you know. And particularly right here in Salt Lake, Little and Big Cottonwood, get a lot of extra snow. They pick up moisture. The storms come in and pick up moisture off the Great Salt Lake, and then it really just condenses up here in these canyons, and they get more snow than anywhere else in the area. So I don't know. I think maybe the main reason is because it says it on our license plate. Maybe. Greatest snow on earth, you know, so that's the main reason. Ja Amerikassa kun ollaan, niin pojathan hengaa tietysti autotallissa. Ja Jopa Amerikassa asutaan kiviin. Nyt vaan väksätään. minkäs perusteella teit ton voidevalinnan? Kun vaan vähän niinku saadaan vähemmän kitkaa eikä lumi tartu pohjaan, se on aivan sama mitä matskua siinä käyttää.
Ei huonot näkymät autotallista, jossa tuolla on Snowbirdin toppi. Nyykkari, mikä fiilis? Mukavat stimmungit. Siisti pääsee taas uusi maani ja uudet kujet. Mielenkiintoinen nähdä, että mihin tänään sitten mennään. Today we're just gonna head up into the Wasatch Mountains, just up the street here. We got pretty good situation with the snowpack, so it's safe. We can get out, walk around, look at stuff, so it should be pretty fun. We'll be basically in the same canyon as Snowbird and Alta. So it's gonna be a long day. It'll be a long half day. Taustalla näkyy Altan kuuluisa hiihtokeskus. 2 mailia alaspäin löytyy Snowbird. Tuolla Mount Superior, aika hyvän näköinen mäki. Toimii. Jätkä piippaa. Kun lähdetään takamaastoon, joka asiallinen systeemi, tässä on tämmönen vastaanottaa soundia tai meidän piippariääniä ja kertoo, että onko piippari päällä. Meppä Nyykkari tosta vierestä. Niin jokainen pystyy itse kontrolloimaan vähän sitä piipparin käyttöä, ettei unohdu. Tuommoista on tietysti vähän huono pistää pystyyn johonkin lyngeniin. Ihan huikeet maisemat, aivan huikeet. Mä oon ihan tulessa tästä. Täältä löytää kaiken näköistä jibbailtavaa. Pientä kallioa, isompaa kallioa. Löytyy kumpuja, mihin voi rakentaa hyndiä. Sitten löytyy pikku shootteja tuolta ihan huipuilta. Ihan huikeeta. Altan backcountry. Toisella puolella Brightoni. Jani ihmettelee, että mihin vauhdit hävisi. Kuten kuvasta näkyy, niin välillä tuulee täällä aika lailla. Lumi olisi tarkoitus hypätä ensimmäistä tuplatakaperin volttia ja katsotaan kuin tässä äijän käy. Siellä se Nyykkari seikkailee. Pienen Newgordin seikkailut. Aika siistin Svidu 7 pistit. Yllätti kyllä ihan se tyylit. No oikeastaan sulta voi odottaa vaan tyylikkäitä. It's my very first snowmobile that I had. It's a Skidoo 700. Nyt mennään Wasatch Mountainsien takamaastoon kelkkailemaan ja etsimään lunta. Tämähän on meidän kaikkien vapaalaskijoiden pyhä tehtävä löytää hyvää lunta. Toivotaan, että tänään täytetään tätä meidän tehtävää. Lähdetään aika avuttomina kavereina tuplaamaan, eli meillä on 3 kelkkaa, 5 tyyppiä, niin kahdessa kelkassa pitää olla 2 tyyppiä. Näissä kelkoissa tietysti löytyy tämmöiset puskukahvat, mikä helpottaa ajamista. Toivottavasti saadaan noihin kelkkoihin kiinni myös sukset jotenkin järkevästi. Joo, eli nyt ollaan täällä Päkkärissä jossain. Eka kelkkapäivä.
Vähän tuntui sketsiltä äsken tuossa kelkan kyydissä, kun ei ollut niin pitkää aikaa, mutta tuossa taustalla näkyy tommonen hauska seinä täynnä eri kokoisia, erinäköisiä kuruja ja jätkät on tonne kovaa vauhtia kelkalla paukuttaa ylös. Ja kävin äsken tossa jo tsekkaa yhden rännin ja nyt ne on suoraan tuossa keskellä näkyvää ränniä menossa tsekkaa. Pystyisikö sieltä tiputella? Tästä se näyttää ainakin ja sairaan hyvältä, mutta aina ylhäältä voi näyttää pikkusen erilaiselta. Taitaa olla plumitoi pieni toukan näköinen systeemi tuolla. Tiputtaako jätkä siitä nyt tää ekan lasku? Eikä aika pitkälti valmis täällä. Vähän vastavalo, mutta ei kai kyllä tää tästä. Pimeän laskeuduttua saavuttiin tähän meidän tulevalle asuinseudulle ja nyt ollaan suuntaamassa kohti läheisiä vuoria. Tästä on matkaa noin 10 mailia. Me lähdetään nyt sitten seuraavaksi siirtymään vuorten suuntaan ja etsitään sieltä hyviä mäkiä. Toivottavasti tänään löytyy sopivia, ei niin pitkiä raneja, vaan hyviä lyhyitä, hyvä lumisia pätkiä. Täällä sitä nyt ollaan. Bear River Lodgelta tommonen ehkä 8-10 mailia Skugessa. Tuukka on tuolla alhaalla venaamassa semmosen tattilinjan alla kuvaamaan meidän edesottamukset piuhalle. Katsotaan miltä putskutatit maistuu tänään. Veikkaisin aika hyvä. Eikä tässä uutta putkea.
this a dream? Yeah, we're in a movie. Ollaan just tultu tänne Silvertoniin. Ajettu aika monta tuntia tänään. Huomenna hypätään kelkkojen päälle ja ajetaan Treasure Mountain Hutille. Meillä on tästä noin 6 mailia sitten huomenna työstettävänä erämaahan. Väsyttää ihan pirusti. Taustalla tuolla näkyy itse Treasure Mountain Hut. Sitten tässä on ulkohuussi, mistä voisin sanoa on yhdet komeimmat maisemat, mitä on ikinä ollut, kun on käynyt tässä tarpeilla. Sekä sauna. Kyllä kaverit on tänne saunankin kyhännyt. Tuukka tässä vähän naureskeli, että minkälainen systeemi tää on. Lauteet ja kiukaana on vanha puuhella. Seuraavaksi Krisi tuolla lämmittelee meidän hissejä, ajaa ne pois tuolta parkkipaikalta, tuolta autotallista tai kelkkatallista, tuosta saunan ja vessan ympäri tuohon meidän lähtöpaikalle. Sitten lähdetään hiihtämään. Täällä vuoristossa takamaastossa on hissi, ei ihan se tavallinen poma eikä ankkuri eikä tuolihissi, saatika sitten mikään kabiini tai vastaava, vaan meillä on yksi Yamaha ja sitten meillä on Ski-Doo. Toisessa on 1000 kuutiota ja toisessa 700 kuutiota. Tää 1000 kuutioiden Yamaha painaa noin 300 kiloa ja sitä ei ole mitenkään kauhean helppo käsitellä, varsinkaan kun ei ole koskaan aikaisemmin ajanut putikassa kelkalla. Eli sen lisäksi, että täällä täytyy osata lukea maasto, lumiolosuhteet, niin täytyy myös osata ajaa kelkalla. Eli ylös ei pääse ihan puhtaasti vaan, että ajelee mitään reittejä, koska mitään reittejä täällä ei oo. Mekin ollaan lapioitu omaa reittiä suurin piirtein noin ainakin kilometrin verran. Eli tiet täytyy itse rakentaa. Aina on ollut semmoinen mielikuva tästä kelkoilla ylös vetämisestä, että se on vaan sitä, että tuplataan 2 päällä, ajetaan ylös ja sitten lasketaan alas. Mutta ei se ole ihan sitä, se ei ole niin helppoa kuin mitä sitä kuvittelee.
Siellä näkyy nyt sitten Treasure Mountain Hutin kotimäki. Vähän aavaa, hyvää metsää, pari tämmöstä nättiä uomaa, mitä pitkin sitten pääsee myös aika vapaasti laskemaan. So Chris, what do we have here? We have a loaded rifle here. Old school, like cowboy style rifle. Pump action shotgun. You know? And what do you do with this? With this, you just shoot shit. Whatever you can find. This is just out and play some tunes. What is that? I don't know. I think it's like an AK-47. So this is the Wild Wild West. This is the Wild West here. That's how we do it. That's a fucking kick, man. Yeah! Smoke up the barrel. Okay, Grab my poles too, please. Tuuli yltyy aika mukavasti ja puhaltaa vähän väärästä suunnasta. Tuulee sillä tavalla, että se ilmeisesti tukkii meidän paluutien ihan kokonaan. Puuskissa varmaan jotain 30 metriä sekunnissa. Kohti skeli! Välillä puitten tekeminenkin aika jännittävää puuhaa. Tällaista saa tiskivettä vuoristossa. Tuukka, mikä meininki? Mikä tässä? Hyvä meininki. Turvallisuuspäivää vietetään, hakataan halkoja ja odotellaan, että lumi vähän asettuu ja lähdetään huomenna aamuna alas kohti autoa, mikä on muutama päivä ollut tuolla parkkipaikalla jemmassa ja katsellaan tätä. Toivottavasti on taas kirkas yö, niin on hieno kuutamo meillä. Well, I gotta say, you guys fucking really stepped up. Learning how to drive the snowmobiles and stuff is not easy. You guys killed it. It's especially not easy to learn with ski boots on, so I was really impressed with that. I'm really glad you guys came out because it kept me on the snow like probably more than I would have been. So I got to enjoy the mountains even more with some good friends. Got to be up there more than I would have been without you guys. So I want to thank you guys for getting me up in the mountains more. And I don't know, it was just such a super fun trip, you know. I don't think that any footage you guys got will really be able to justify the beauty of Treasure Mountain, but hopefully people will be able to get some idea about how amazing the Treasure Mountain is, you know. I don't know, I just think it was a super fun trip. I'm really glad you guys came out.